Hyvää päivää, arvoisat katsojamme. Kotikokkiohjelma alkaa ja me tässä Eugenian kanssa olemme tänään eetterissä. Kohta lähestyy ja kohta tuleekin naisten päivä ja me yritämme teille esittää, miten miehet voisivat onnitella naisia ja mitä miehet voisivat tarjoa naisille makeaista naisten päivän aikana. Ja meillä on tässä esille semmoinen pieni resepti, miten voisi valmistaa mansikkaleivos. Tänä on itse asiassa yksinkertainen resepti, joka mies voi tehdä sitä omin käsin. Joo, aloitetaan mistä? No taas täytyy katsoa tätä, mitä reseptissä meidän tässä neuvotaan. Elikkä, tässä on punaista juurta persillä. Nyt käy ihan oikein hyvin. Loppuvaiheessa meidän pitää koristella näitä meidän tuote. Tänne voi lisätä leivokseen kakaota, suklaa, pähkinöitä ja ynnä muuta maun mukaan. Niin, tässä kerrotaan näin. Meillä on noin 200 grammaa vohvelia, 200 grammaa keksiä, 200 grammaa voita. 200 grammaa, no sitä 200 grammaa kyllä puuttuu, mutta sitäkin voi käyttää varmaan. Ja sitten tässä sokeria ihan maun mukaan. Otetaan ensiksi lihamylly. Siirretään se pöydälle. Vai mitä? Otan vähän. Joo, kiitos. Ja niin sitten mitähän sille lihamyllylle? Nyt pitää kaikki niinku hienontaa näitä keksejä. No se on nyt tässä tämmönen massa. Ja näin nyt pitäisi ottaa sitten lusikalla, tai että se olisi ihan semmoinen massa kokonainen. Ja sitten nyt voi pitää ensiksi niin kuin sulattaa tuossa mikrossa. Voi on valmis. Laitetaan sitten tänne voita. Nyt riittää, niin katsotaan mitä hän siitä tuli. Jos on liian notkea, niin sitten lisätään vielä vahvelia. Siitähän meillä pitää tästä nyt aloittaa muovata mansikoita. Toivottavasti meillä tulee hyvä. Me voimme keksiä mitä vaan, mutta mehän tehdään tätä naisille, niin naiset sanoo sitten oman päätöksensä, oliko se ihan maistuiko hyvältä vai me ollaan huonoja sitten. Okay. Ja nyt ei muuta kuin hanskat käteen ja sitten voi aloittaa. Ja niistä nyt meidän pitää tehdä näitä kartiomaisia kappaleita. Mansikan näköisiä. Joo, mansikan näköisiä. No eri kokoisia mansikoita, niitä on isoja ja on pienempiä ja joskus ei ole ollenkaan. Ja sorry, naiset, mä en osaa sitä tehdä. Nämä on mulle päinvastoin. Я не знаю. Я мешаю. Kierrä semmoisen pyöräyksen, semmoinen niin kuin pallo. Niin. Se voi olla eri muotoinen kuin pyöreä. Tämä reseptin kirjoitettu, että tämmöisestä voisi tehdä varmaan muutakin, paitsi kuin mansikoita. Thank you.
Joo, eli tässä nyt vähän niin kuin valmistetaan koko perheelle niinkö. Jos puhutaan koko perheelle, niin tiedätkö se, että avaan sinulle pienen salaisuuden. Että 8. päivä mulla ei ollut pelkästään vain naisten päivä. 8. maaliskuuta mulla syntyi poika. Ai jaa, joo, eli kaksoisjuhla on mulla sitten, joo. Ne on eri kokoisia. Eihän tuota mansikkaa kukaan voi niinku määrätä, minkä kokoisena hänen sen täytyy kasvaa. Se kasvaa kun kasvaa. Jos on aurinko enemmän, se kasvaa niinku kukaat ja niinku naiset. Jos kotona aurinko paistaa, niin naisella on hyvä. Ja seuraavaksi otetaan tämä raastin, koska me tarvitaan vielä mehua. Ja mansikat on oltava punaisia. Punajuuri sopii kaikista parhaiten. Otetaan se. Ei tarvita kovin paljon mehua. Ja ruvetaan raastamaan. Mansikka sitten tuoksuu punajuurella. No kyllä teihän tämä ole kesämansikka, tämä on sitten talvimansikka. Sitä paitsi vieläkin juhlamansikka. Punajuuresta tarvitaan vain pelkästään mehua. Joo, sen takia puristetaan se tähän toiseen lautaseen. Ihan mansikan värinen. Joo. Tähän työhön pitää olla vahva miehen käsi. Pistetään se hammastikku meidän mansikkaan. Meidän mansikat pikkuhiljaa kypsy. No kyllä, toi on ihan kypsy mansikka, joo. Yksi on valmista. Mansikassa on oma kanta, tehdään se. Joo. Yleensä niitä ei syödä tuoreessa mansikassa, ne otetaan pois, mutta meidän mansikassa sitä voi syödä ihan hyvin. Otetaan sitten sokeri. Ripotellaan sitä mansikan päälle. Joo, ja nyt pojat ja kunnon miehet saatte itse nähdä, että kyllä siitä jotain tulee. Jos ottaa huomioon, että tämä on ensimmäistä kertaa, niin seuraavana naisten päivänä nämä on sitten varmaan jo vähän parempi. No, tässä rakkaat naiset on meidän vaatimaton lahja teille naisten päiväksi. No, se on tehty koko sydämellä ja onnittelemme teitä tämän kaunin naisten päivän johdosta. Toivotamme rakkautta, terveyttä, elämän iloa, onnea ja hyvää naisten päivää. Iloista naisten päivää.